Bra, oikein tiukka tuolle tilaa. 41. Vate täysin lopussa änä. Tarkka 220 vatelaita. Oista oikein eri änä pitää. Kosyli. Rafeen raju, nyt oikein täysin pidä. Vasenlaita. Kivi 4. Meden rytky 8. Nadi vasen 103. Ehkä raju. Tärkeä tekee risteys tuolen. 200. Vasen täys miinus. Hyppä keskeltä. Rafeen puolikin täys lopusta rytky. 3. Vähän yli 2. Nyppy pitkä oikein täys. Tämä yksi oikealle. Jarro on pitkä oikein kääntää kielen reikä. 7 yli. Yli tai täys. Uskosto fiits yli. Häilyä otettiin kahanne. 3. Liukas malta, tosi pitkä oikein ääntä, lopulta kerrotaan sisästä. 8. Snadivasen täys miinus pidä. Stop 5. Nyt kuitin paikka. Snadivasen kirjaavaten plus älä. 71 yli. Alussa yksi oikein loiva. Älä pidä. 2. Vasen helppo. Ja stop puoli pitkä oikein loiva yli. Älä kirjaa kapea sukkuun. Nyt vasen plus. Älä. 8 yli. 4. Oikein täys miinus. Kapee 61 yli vasenlaita. Tarkka häinoa vasen eri kirraa pidä suppuun. Lyhyt oikein kierrä kiven. 170 yli. Pikkuryppi vasenlaita jarro 41. Liukas oikein plus. Älä. 3. Puska, vaten helppo. Huomio hämää kuus. Stop häilyvä kierrä kiven lyhyt vaten helppo. Eli 2 raju lyhyt oikein plus. Tähän tilaa. 2. Tuo pitkä osa plus. Kirraa. Aukee. 3. Jarro, stadivaten loivu. Pidä kivi 2. Kapea oikein. Kuole pidä kirraa suppuun. Kapea vaten kuuluu. 5. Lyhyt oikein. M nuole kääntää. 4. Lyhyt vaten älä kirraa 3. Nyppy ja lyhyt vaten täys. Älä poista sidovajan 3. Oikein täys mennyt pitäis suppuun ahana tyyppinen yli. Raju 4. Kierrä pitkän helppo. Lopus aukee yli. 4. Tarkka kapea puhutikki oikein täys viidos kierrä reikä. 101 yli. Poista sido hyppimaten täys pidä jatkaa. Nyt oikein täys miinus. Hyppää älä. 5. Nyt hyppäten oikein täys älä. 200. Korja 100 yli. Hae oikein älä. Huomio, häilyvä jarru 5. Liukas kierra, vaten plus kirraa kapeen. Pous. Kivi aja oikealle täys yli kierrä. Suppuun. Älä 7. Jarru vaten eri kirraa, huomio, vaten plus älä. Stop 21. Häilyvä nyt vaten piitos risteys. Älä. 2. Jarro piilottu, sanoi, että oli oikein, voi älä 2 puolikko, hei tuohon kirjelmällä. Ja oikein eri, pidä. 7. Mene kierrä puolikko, oikein eri aukeen. Huomio 3. Väitä tosi pitkä oikein helppo kirraa, stop, eri yli kierrä, viihtuta liukotanet, joka risseys. Miettää. Hämää 4. Polvit ja eri ahde pidä. Jatkaa älä nyt vaten eri. Aukee yli. 350 vasemmalle. Hyppy vaten laita 10. Älä stadi oikein eri pidä sopoon. Aukee. Kirraa jarru 4. Oikeen älä kirraa. Oikeen älä kirraa. Ja lopussa kivi. 5 yli jarro, lopussa oli vähän tiukka. Jatkaa. Nykyltä polvikkaikin loiva, kirraa hyliin.
251 yli. Siinä on pikkuinen lopulta nyt vaan helppo yli. Pidä. Jatkaa. Oikein. 9 yli. Kapea oikein loiva. Nyppy pidä viihtota lopulta ei erinä kääntää. Hämää 4. Alussa pitkä oikein M yli. Kirraa. Auki. Pinta 6. Oikein M yli. Älä pidä. 2. Mikä on se plus? Lopussa aukee. Jarru, älä nyt ole helppo. Lopussa yli pidä 10. Oikein plus. Älä kiviä. Jatkaa. Pitää täys yli. 4. Siinä on paha rytkyly, mutta täys pinnas yli. Kirraa 4. Kapea skadiva tänne risteys viettää. 3. Vain nyt oli kilpa. Älä pidä ja jarru puolikkaan loiva. Kirraa korea kääntää. 2 puolikkaan kemus. Älä tuolle kirraa. Jarru 3 yli. Sähkö väistä vasen koon. Aukee lopulta tämmös kirraa kirsuppuun. Stadi oikein helppo yli. Älä. Stop 2. Stadi oikein loiva. Kirraa 10 oikein. Minut risteys. 6. Nyppy 400. Lyhyt vasen jatkaa. 9 ylös. Maali stop. Lyhyt vasen ja pitkä nyppy. Heti usko stop. Täällä on. Tätä juotaman. I don't have a time to you yet, but it's a really quick one. Pressure eased a bit for you there with Oit going out as well. Yeah, it was freaky hearing Oit going out, and now the teammates being the closest one and still only having a bit of gap, so I didn't want to do anything crazy. The driving didn't feel so good, but it was clean, so quite good time. Is there ever a time in Safari with a big enough gap? No.